Tämä näyttää ihan ilmalämpöpumpulta, mutta se ei ole sitä, eli mikäs tuo on? Mitsubishi Losnay on Mitsubishi Electricin valmistama mini-ilmanvaihtolaite, eli se nimenomaan ei ole ilmalämpöpumppu, eli lämmityslaite, vaan ilmanvaihtolaite, ihan niin kuin ne isot kanavoitavat ilmanvaihtokoneetkin. Minkälaisiin tiloihin suosittelisit? Losnay sopii vallan mainiosti ihan kaikkiin puutteellisen ilmanvaihdon varustettuihin tiloihin, vapaa-ajanasunnot, autotallit, omakotitalot. Losnay on turvallinen laittaa ihan kaikkiin puutteellisen ilmanvarustettuihin tiloihin. Onko tuo käyttö kallista? Losnay on erittäin edullinen käyttää, eli laite itsessään on varustettu lämmön talteottokennolla, eli se pyrkii pitämään energiakustannukset kurissa sitä kautta, ja lisäksi myös esimerkiksi suodatin on pestävä, eli tämmöisiä välillisiä elinkaarikustannuksia ei juurikaan ole myöskään. Onko tuo suodattimen pesu lisäksi muita huoltotoimenpiteitä tehtävä? Ihan imurilla pärjää, että normaalin pölyn poisto puoli vuosittain. Vähän tietysti kohteesta riippuu, että mikä on sitten ulkona vallitseva ilmanlaatu. Että totta kai kaupungin ydinkeskusta ja maaseutu, niin ne on erilaisia tiloja ja vaatii sitten erilaista puhtaanopitosykliä. Mutta helppokäyttöinen. Kyllä, ehdottomasti.